kädet niin jäässä. Jounilla on tehdas tuolla. Suuntahan on oikein hyvä. Tuo tietysti vain nyt ulkopuolelta tehdä niin rappaa yhtään, ettei yllä tuohon. Mut sinne voi ruveta heittämään muutamaa lunta kohta. Nyt täytyy heittää välilunta, tuo pinta on vielä jäässä. Joo, mutta se nolla on hemmetty. Paiska se tuohon ulos, niin se pysyy. Joo, kyllä se on se välikerros sieltä, se on hyvä. Kun tää kaartuu, niin sinne voi heittää niin paljon lunta kuin haluaa. Joo. Tässä on 10 palaa valmiina. Joo. Ja muista se, että don't eat the yellow snow, cause that's where the Eskimos go. Me tehdään meille kotia. Vai! Tässä vaiheessa. Näyttää ruveta laittaa saman tien kiinni. Oot tässä kohtaa jo, että varmaan Joo, kierretään ympäriis. Voi kaataa. Älä vielä laita. Vaan alemmas. Se heiluu aika paljon. Se heiluu ulospäin. Älä Mikki, me ollaan tää sisällä. Mitä eikö mä nukutaskaan tähän? Ja sit kun tää on valmis. Tää kyllä jämähtää hetkessä helvetin tiukaksi. Kuuluisat viimeiset sonat. Joo, laitetaan siinä. Oho! Loistava. Sinne toiselle. Ihanaa. Toi oli just kiva Toivottavasti tää tuli filmille. Mä kehräsin niinku sun kissasi. pinnassa. Mitä projekti tää on? Työnjohtaja Shrek varmaan paikalle. Joo. Valokuvia. Hei. Joo. Siis nää on niinku mun kavereita. Eikä oo. Sä luulet vaan. Outi, mä voin kertoa mitä vois tehdä. Mennään kotiin. Outi, mä oon heittää tän alueen, mutta siis tosta noin niin pitäis laittaa jo. Mä en oo lunta täältä näin. Jotain. Älkää tuoko tota lohkoja nyt. Niin, se täytyy paikata. Nyt täytyy paikata. Okei. No mutta tuokaa No paikka. tuokaa noin 2 lohkoa nyt vielä. Ehkä se sortuu siinä vaiheessa. Mä menen tänne. Jakaa. Ihan kohta. Saat tuoda lohkoja ja suut menee. Ei tuo juoda. Mahtavaa. Ei tässä vaiheessa tää on aika Oi no, no. Nyt mä heitin lunta Ari housuille. Ja toi romahti toi toinen. Eikä romahtanut. Se vaan tuli alas. Onks tässä nyt lujustekniikka laskettu ihan oikein? Täyttyä. Okei, ton alla mä en halua maata. Jos mä oon maailman paras poikatyttö.
Ai molemmista veinaat Tai sit. ladyboy. Ota nyt kiinni tosta niin. Kato, Outi on portsarilla. Joo. Vielä tukemassa, kun me heitetään lunta. Anna tän, älä, mä en pysty nopeasti. Joo. Ostetaan toisesta maasta. Pitää koimaisesti. Onko se hyvä? Toimii. Nostaa sua ylös. Tiedätkö pystyy laittamaan? Joo. Tästä on just noin. Loistava. Varo Outi päätä. Too late. Kuuntuva makupussi tai muumilakana. Meillä oli jäänyt ihanat uudet muumilakanat. Me ollaan ennen jouduttu mustavalla testasin niitä jo tosi monta. Mutta onko ne amerikkalaiset muumit vai Ei kiinnosta. Ne on permiöläiset muumit. Vaikka tää on hauskaa ja kivaa, niin moni olisi kyllä ruvennut vinkumaan jo tässä vaiheessa. Brassityyli. Se on niinku brassityyli, niin. Noin. Kun on orjan tappura. Älä liian kovaa taputa. Lämpeneekö alta? Pitäisikö me nyt oikeastaan tehdä sillä lailla, että mennään kaikki sinne sisälle ja otetaan lasi jotain. Joku ottaa kuvan. Korkataan se. Joo, otetaan mukit kiertoon. Joo. Muki kiertää. Me ollaan niinku Hollannin prinssi, että 50 ilman hakkia ja sitten kolmessa mokki. Ei näy ketään. Annaks mulle poikamasta? Tyttömuki kiertää. Onks valo Oi. kuvis? Onko ihanalla lumilinnassa? On. Ei. Perse jääty ja niska ihan Kyllä joo. paskaa. Mennäänkö niinku kyykky? Pitäkää olla jotenkin niinku osallisena tässä hommassa. Ai. Oi, nyt meni silmiin. Ei se haittaa. Se on sellaista elämä. Ai niin, valo ylhäältä, joo. Ei tunnu missään. Sitten otetaan kuva vielä seljästä tälleen. Selja on täällä. Hullun kilta siinä. Kauhe. On meillä kynttilä täällä myös. Se on tässä. Ai niin, täälläkin tällainen. Ne nousee, jotka pystyy. Niin. Kyllä me ollaan aika hyviä. Mä oon aika helvetin hyviä. Kyllä. Vai mitä Selja? No ihan ehdottomasti. Ihan parasta porukkaa. Mikä ile. Täällä me mukavasti Näin. asustelee. Tää on kiva joo. Viimeinen oli aika lämmin tunnelma. Me ollaan näköjään sopuleita täällä.